Nuuska, mitäs makoilet? Herran tähen Nuuska, sä oot kuollut. Mitä mä teen? Menen etsimään apua. Niiskuneiti auta, Nuuska on kuollut. Mennään Muumipapan ja Niiskun puheille. Hyvä idea, Niiskuneiti. Nuuska Muikkunen on kuollut. Haudataan hänet, Nuuska oli hieno mies. Nuuska Muikkunen, puhu. Oletko nähnyt Nuuska Muikkusta? En ole. Miten niin? Hän on kadonnut. Harmi. Hei hei. Hei hei. Minne se on? Kadonnut. Ai hei. Mitä on käynyt? Nuuska on kuollut, menen selvittämään tapausta. Tulen mukaan. Merkö, oletko sinä kenties Nuuskan murhan takana? Olin eilisen sukulaisten luona. Kuka se voisi olla? Luulen, että Hemuli. Mennään. Murhasitko Nuuskan? No en. Ok, moikka. Ootko murhannut Nuuskan? Mitä, onko se kuollut? Mulla oli sille asia. Joku seikka on jäänyt huomaamatta. Nuuskan teltta. Katsotaan toista puolta. Apua, mitä on käynyt? Veriset jäljet. Jälkien jättäjä ei voi olla kaukana. Uusi uhri. Etsitään apua. Oletko murhien takana? En. Mamman Essu. Omituista. Mammalle on sattunut jotain. En usko. Ehkä mamma on. Mikä? Ai, murhaaja. Ha. Poliisin virkamerkki. Murhaaja on tappanut etsivän. Menen hakemaan Niiskun ja papan. Mamman Essu löytyi verisenä, ja löysimme murhatun etsivän. Mennään. Mammahan oli tuon hyypiön kanssa tänään. Menen etsimään murhaajan, ja tapan hänet. Pelastan mamman. Mamma ei ole murhaaja. Tulen mukaan. Ei, menen yksin. Hei hei. Missä se kurja on? Anteeksi, oletko nähnyt epäilyttävää tyyppiä? En ole. Sinä olet se murhaaja. Missä mamma on? Kerro, missä hän on, miksi lavastit hänet, miksi tapoit Nuuskan, miksi tapoit sen randomin, kerroo. Tapan sinut, ellet palauta mammaa. En palauta. Saat keniisi, viimeinen mahdollisuus. Ei. Kuole hemmetin ämmä. Tapan sut senkin tyhmä. Minne se meni?